Moikka vaan kaikki! NHL-kausi alkaa viimein kolkuttelemaan ovea, ja se on varmaan jo jossain geeneissä, mutta näinä aikoina mulla alkaa kertyä perhosia vatsaan, kun odotetaan ensimmäisiä Avalanche-pelejä. Kaikkiin kausiin aina liittyy jotain kiehtovaa. On aina tullut läjäpäin uusia pelaajia, joista haluaa oppia lisää ja nähdä, onko niistä mihinkään. Ja sit lisäksi näkee vanhojen pelaajien kehitystä. Valitettavasti välillä myös sitä, että jotkut pelaajat heikentyy vuosi vuodelta. Mitä tänä vuonna on odotettavissa Coloradolta? Mitkä on mun odotukseni ja mitkä ovat mun pelkoni? Avalanchella on takana kaksi varsin harmittavaa kautta. Luonnollisesti runkosarja meni jälleen kerran rutiinilla, mutta playereissa lupaavan alun jälkeen on aina tapahtunut romahdus, josta yleensä kaikki on tuntunut alkaneen Nitsuskinista ja lähinnä sen poissaolosta. Mutta ehkä nyt vihdoin olisi sellainen vuosi, että voisi niinku hyvällä maulla lopettaa kauden, koska kahdesta viime kaudesta on jäänyt sellainen fiilis, että me oltaisiin voitu päästä pidemmällekin, mutta Nitsuskin keissi vaan on vienyt täysin sen maun niistä. Ja se on tosi ikävää, että yhden pelaajan teot on voinut näin paljon resonoida tai vaikuttaa ainakin mun ajatteluuni viime kausista. Tietysti eniten mä toivon, että Avalanchen pelaajat ei ajattele näin, ja ainakin training campin perusteella ja siellä kuultujen haastattelujen perusteella, niin ihmiset on ottanut ihan hyvin Nitsuskinin vastaan, ja siellä ei ole mitään bad bloodia, mutta eihän me voida ikinä tietää. Viime kaudella me nähtiin ihan räjähtävästi pisteitä, erityisesti McKinnon veti aivan uskomattoman kauden, ja musta tavallaan tuntuu, vaikka McKinnonilla on ainoastaan 200 pisteen kautta, niin silti tuntuu niin kuin sillä olisi takana jo 600 pisteen kautta, ja hyvin lähellä se on ollut jo monta kertaa, mä silti pidän sitä ihan 100 pojon miehenä, ja oikeutetusti sitä pidetään NHL:n toiseksi parhaana pelaajana heti McDavidin jälkeen. Mutta mielenkiintoista on seurata, onko tässä McKinnonin huippu ja tuleeko tämän jälkeen laskua vuosi vuodelta. McKinnoni alkaa lähestyä sitä 30, joten jossain kohtaa saattaa jonkin sortin droppi ehkä tapahtua, mutta toisaalta me tiedetään esimerkiksi Crosbyn olevan vieläkin suhteellisen vanhana pelaajana yllättävän kyvykäs ja tehokas. Ja mä en odota mitään vähempää McKinnonilta, se on biisti harjoittelemaan ja pitämään itsensä kunnossa. Mielenkiintoista myös seurata, minkälaisen sopparin Rantanen tulee saamaan. Valitettavasti, vaikka Rantanen on erittäin tärkeä pelaaja Avalanchella, mä en todellakaan halua sitä pois, niin musta silti tuntuu, että jos se tulee olemaan se noin 12 miljoonaa kaudesta, niin väkisinkin mä mietin, onko Mikko ihan sen arvoinen sen vuoksi, että Mikko ei välttämättä ole se kovin flashy-pelaaja, mutta toisaalta yllättävän näkymättömistä Mikko kykenee yleensä tekemään sen ratkaisevan syötön tai maalin ja voittamaan näin ollen pelit. Mikko on just sellainen, että sillä saattaa olla 4 tehopistettä, mutta silti mä en ole juuri huomannut sen tekemään mitään erikoista kentällä. Mutta siinä vaiheessa, kun Mikko tulee saamaan ison sopparin, niin Avalanchella on rahaa paljon kiinni McKinnonissa, Rantasessa ja Makarissa. Välillä mä kuulen myös jotenkin fanien haaveilevan siitä, että Mikko pitäisi nyt treidata, kun sen arvo on niin korkealla, mutta musta tuntuu, että väkisinkään me ei voida saada Rantasen arvolle mitään yhtä hyvää. Mikko on vähän sen tyyppinen pelaaja, että monet joko yliarvostaa tai aliarvostaa sitä. Tuntuu aina olevan jompikumpi äärilaita. Mielenkiintoista on seurata myös Cale Makaria, koska vaikka viime kaudella se sai isoimmat tehopisteet tähän asti koko uransa aikana, musta tuntuu, että Makar ei silti pelannut parasta kiekkoaan koko uransa aikana. Ja mä en tiedä, liittyykö se siihen, että musta Makar pelasi jopa aika turvallisen kauden, koska silloin mun mielestä Cale Makar voi olla parhaimmillaan, kun se uskaltaa tehdä soolopelaamisia ja jopa riskejä kentällä, ja sinne annetaan enemmän mahdollisuuksia käyttää omaa luovuuttaan hyökkäyspäässä, jolloin yllättäen puolustusvastuu jää Toussille ja tyyliin jommallekummalle laitahyökkääjälle. Mutta sitä Cale Makaria mä toivoisin näkeväni enemmän, sitä räjähtävää, yllätyksellistä Caleä. Mut toki täytyy Makarista sanoa se, että jälleen kerran playoffeissa se oli ehkä meidän paras pelaaja, ja se on toki tärkeintä, että me tiedetään Makarin olevan suorittaja playareissa. Huikeeta nähdä, mitä tätä kaverita tullaan tällä kaudella näkemään. Olisiko jopa mahdollisuus 100 tehopisteeseen? Jos terveenä pysyy, niin kyllä. Mut aina välillä mua huolettaa Makarin jalka, koska joistakin videoista, nytkin kun on nähnyt training campista, niin tulee vähän sellainen fiilis, että aristeleeko se vähän sen jalkaa. Toivottavasti tämä on vaan mun omaa silmänlumetta ja Cale on täysin kunnossa, kun kausi alkaa. Yksi isoimpia kysymysmerkkejä liittyy myös Georgieviin, joka viime kaudella paikoittain ihastutti ja myös vihastutti.
Mä en vieläkään osaa sanoa, että onko tässä Avalanchen tulevaisuuden maalivahti. Mulla on jotenkin sellainen fiilis, että tää tulee olemaan viimeinen kausi Georgievia, ja ykkösmaalivahti tulee olemaan joku uusi ensi kaudella. Ja mahdollisesti, koska Annunen on tehnyt hyvää nousua kakkosmolarina, niin se saattaa paikoittain jopa nostaa itsensä ykkösmaalivahdiksi ensi kauden aikana. Mä jopa toivon tällaista Annunen tarinaa. Ja mahdollisesti Annunen onkin meidän tulevaisuuden ykkösmaalivahti. Kuka tietää? Jälleen kerran mä odotan Avalanchen menevän rutiinilla playereihin saakka, mutta tää kausi tulee totta kai olemaan huomattavasti vaikeampi ja erityisen mielenkiintoinen seurata. Tää saattaa olla jopa mielenkiintoisin kausi taas hetkeen seurata Avalanchea, koska Gabriel Landeskog saattaa tulla takaisin tällä kaudella. Siitä ollaan nähty paljon jo välähdyksiä nyt syksyllä, ja sen luistelu näyttää koko ajan paremmalta ja paremmalta. Aina välillä sitä vähän skannailee sille, että okei, aristeleeko se nyt vähän vielä liikaa, voiko se ikinä olla pelaaja, joka pystyy ottaa fyysisiä taklauksia vastaan. Mutta toisaalta voi olla, että Landeskog ottaa vaan hyvin kepeästi nyt sen kanssa, mutta se tietää, että se pystyisi vielä tehdä kovempia potkuja jalallaan ja ottaa myös kontakteja vastaan, joten voi olla vaan, että tämä on hyvin fiksua harjoittelemista, mutta pian Gabriel olisi oikeasti lähes täydessä kunnossa. Alkukaudesta Nitsuskin tulee menettämään joitain pelejä ja on sitten takaisin actionissa käsittääkseni joskus marraskuussa tai toivottavasti ihan viimeistään joulukuussa, ja siinä vaiheessa päästään näkemään sitä meidän lähes normaalia line-upia. Ja katsotaan seuraavaksi line-upeja. Ykköskentässä mä näkisin olevan Druin, McKinnon ja Rantanen. Ja mä oon erityisen iloinen, että Druin on jälleen kerran pelaamassa. Se oli yksi isoimpia valopilkkuja viime kaudella ja oikeasti näytti niin paljon potentiaalia. Se saattaa olla jopa mies, joka saattaa loputtomasti tästä lähtien olla Avalanchessa McKinnonin laidalla. Se on sellainen mies, jota mä odotan tältäkin kaudelta erittäin paljon, ja ennätyksellisiä tehopisteitä. Yllättäen McKinnon koskemattomana keskellä, ja Rantanen, kukas muukaan siellä tutkaparina McKinnonille. Mutta jälleen kerran mun mielestäni pitäisi miettiä sitä mahdollisuutta, että Rantanen pelaisikin kakkoskentässä. Mahdollisesti saattaakin pelata, mutta kauden kuluttua yleensä me nähdään, että Mikko jossain kohtaa siirretään takaisin McKinnonin laidalle. No, kakkoskentästä löytyy Lehkonen, Mittelstadt ja Kovalenko. Ja kuten huomaatte, Nitsuskin puuttuu, koska tässä ajatellaan nyt avauskokoonpanoa. Mutta ehdottomasti jossain kohtaa Kovalenko tullaan korvaamaan Nitsuskinilla. Ja ylipäätään ei tiedetä edes, onko Kovalenko tuolla laidalla. Tää on nyt ainoastaan yksi mun oletus, mutta siellä voi ihan hyvin olla esimerkiksi Kelly tai jopa Kiviranta, jos se pelaa hyvin. Se on tavallaan harmi, että meidän kakkoskenttä ei varmaan tuu nytkään olemaan pitkään aikaan kiveen hakattu. Tai sitten siinä vaiheessa, kun Nitsuskin tulee takaisin, niin ne klikkaakin saman tien ja voidaan pyörittää näitä top 2 kenttää pitkällekin, mutta yleensä muista tuntuu, että niitä aika paljon swipataan. Vähän epävarmuutta nyt siitä, että onko Lehkonen vielä avauskokoonpanossa. Jos ei ole, niin totta kai Avalanchen hyökkäyskenttä näyttää semihirveältä avauskokoonpanossa. Mutta siinä vaiheessa, kun Lehkonen ja Nitsuskin on takaisin siellä, niin kaikki näyttää yllättävän hyvältä. Kovalenkosta en oikein osaa sanoa mitään. Osa tuntuu olevan hyvin innoissaan, osa ei tiedä mitään. Mä oon enemmän sitä ei mitään tietoa kaveri. Ja tällä kaudella yksi mielenkiintoisimpia pelaajia seurata on Kovalenko. Se on se tyyppi, jossa mulla on kaikista isoin laserfokussi. Mä haluan tietää kaiken Kovalenkosta. Mä haluan tietää, mihin sillä on mahkuja. Onko kakkoskenttä liikaa sille? Voiko se vakiinnuttaa itsensä neloskentässä? Vai voiko se jopa mennä kolmoskenttään, joka muuten tällä hetkellä on Wood, Colton, O'Connor? Mutta tämä kolmoskenttä tuntuu eniten valmiilta kentältä. Me nähtiin paljon hyviä asioita tältä kentältä, ja vasta siinä vaiheessa, kun O'Connor loukkaantui pitkäksi aikaa, niin tämä kenttä mureni ihan täysin. Wood, Colton yhdessä eivät olleet kovin hyviä. Ne oli paikoittain jopa hirveitä. O'Connorin läsnäolo tekee tosi paljon tälle kentälle. Se on sellainen työmyyrä. Menee vähän samanlaista roolista kuin Lehkonen ja Nitsuskin. Ja O'Connor, se sementoi tämän kolmaskentän oikeasti hyvän näköiseksi kentäksi. Vaikka mä yhä toivoisin, että ne olisi puolustuspäässä vielä parempia kuin viime kaudella. Ja O'Connorista puheen ollen, se meni just solmimaan pitkän sopimuksen, tulee pelaamaan Avalanchessa 6 vuotta, ja kaudelta keskimäärin sille maksetaan 2,5 miljoonaa. Ihan täydellinen diili, samanlainen diili kuin Wood sai aikanaan. Mä rakastan O'Connoria, ja mä oon hyvin iloinen, että O'Connor rakastaa myöskin Denveriä, ja selvästi halusi jäädä tänne pitkäksi aikaa.
Ihana pelaaja, yksi mun lemppareita. Mut aavistuksen näkisi vielä Woodilla ja Coltonilla parannettavaa. Erityisesti Colton mun mielestä voisi nostaa tasoaan ja jopa haastaa kakkosentterin paikasta Middlestatin. Koska parhaimmillaan mä näkisin, että kumpi tahansa näistä kahdesta sentteristä pystyisi olla kakkoskentän sentteri. Mutta Middlestat tällä hetkellä ehdottomasti edellä ja luonnollisesti toivotaan myös hänelle räjähtävää kautta. Mä en edes muistanut mainita äsken, kun puhuttiin kakkoskentästä, mutta häneen paljon odotuksia. Silloin, kun Avalanche voitti Stanley Cupin, niin se vaati sen, että Cutherin piti nousta jumalalliseen asemaan kakkoskentässä. Nyt samaa toivotaan Mitchilltä. Ja neloskenttä on Kelly, Joku ja Kiviranta. Oletan, että kysymysmerkkien tilalla voisi olla Wagner tai Foudi, mutta en mä tiedä. Mä en oikein osaa sanoa. Tai ehkä Belmar, joka training campillä on ollut tryoutilla. No, tässä vaiheessa kun tämä video on julkaistu, niin saattaa olla tarkempaa tietoa, mutta tällä hetkellä mä en osaa vielä rakentaa neloskenttää, joten seuraillaan sitä, mutta ainakin Kiviranta siellä on lähestulkoon varmasti. Overall, kun katsotaan tätä Avalancheen hyökkäystä, eihän se ole ihan sen 2022 vuoden tasoinen, mutta parhaimmillaan kun tämä klikkaa, niin mä näkisin, että tämä voi olla yllättävänkin vaarallinen ja yksi NHL:n parhaimpia hyökkäyksiä. Erityisesti tähän kun lisätään Nitsuskin ja mahdollisesti Landeskog, niin voi pojat, tämä näyttää saman tien hyvältä. Ja missä paikkaa tulee Landeskog pelaamaan? Mä jotenkin oletan, että Landeskog voisi olla esimerkiksi Woodin korvaaja, ja Woodi tiputettaisiin tonne neloskenttään pysyvästi. Tai sitten, jos se voisi olla jopa yllättävänkin kovalla tasolla, niin ehkä Landeskog korvaisi Lehkosen, ja Lehkonen menee taas tuonne Colton ja O'Connorin kanssa kolmoskenttään. Se tekisi niin paljon, että Landeskog tulisi pelikykyisenä, ja mä saan nyt jo kylmiä väreitä siitä, kun mä edes ajattelen sitä matsia, kun Landeskog tulee takaisin. Sen viimeisin matsi, minkä se pelasi, oli Stanley Cup-finaalit Game 6 Tampa Bayta vastaan. Se tulee olemaan yksi isoimpia hetkiä, mitä Pepsi Centerissä ollaan ikinä, tai siis anteeksi, Ball Arenalla ollaan nähty, ja mä ootan sitä hetkeä niin innoissani. Mutta samalla mä tiedostan, että tää voi olla myöskin se surullinen kausi, kun me huomataan, että Landeskogista ei ole enää pelimiehiä. Toivotaan, että näin ei käy. Puolustuksessa jälleen kerran Toews ja Makar, ei minkäänlaisia yllätyksiä. Tosin täytyy sanoa, että training campilla aika paljon on näkynyt Makar ja Girard yhdessä, joten ehkä voisi olla myös mahdollisuus, että niitä pidetään välillä yhdessä, mutta mulle se paperilla kuulostaa huonolta idealta. Mutta kyllä musta tuntuu, että Makarin hyvyys on paljon myös Toewsin hyvyyttä. Ne tarvitsee toisensa. Ja kakkoskentästä taas löytyy Girard, joka on näyttänyt erittäin hyvältä musta Mansonin vierellä. Ja Girard oli mun mielestäni viime kauden yksi valovoimaisimpia pelaajia. Mä tykkäsin tosi paljon Samuelin kaudesta. Mä jopa sanoisin, että se oli isoin yllätys, miten vahva se oli viime kaudella. Ja Manson taas oli paikoittain aika turhauttava kaudella, mutta jälleen kerran playoffeissa Manson oli meille hyvin tärkeä assetti, joten tää on se syy, minkä takia meillä on Manson kiinnitettynä. Ja kolmas puolustajapari on mulle jälleen kerran vähän kysymysmerkki. Siellä saattaa olla DeHaan ja Kylington, josta kummastakaan mä en oikeastaan tiedä ihan hirveästi. Tai sit siellä voi olla Brännström, tai sit jopa Malinski, josta henkilökohtaisesti mä oon ite ollut aika innoissani. Mut veikkaan, että DeHaan ja Kylington saattaa olla se pakkipari siellä. Mä en tiedä mitään näistä, mutta tiedän ainoastaan sen, että Jack Johnson ollaan vihdoin korvattu sieltä, joten ehkä vähän nopeampaa jalkaa nähdään kolmossa. Tää on sellainen jokeripakkipari. Mä en ole laittanut minkälaisia odotuksia sinne. Ainoastaan mä oletan, että tää voi olla parempi asia. Mä luulenkin, että Bednar tulee pyörittämään sellaista sirkusta. Katsotaan vähän, että kuka pelaa sillä hetkellä hyvin, ja sit siitä jossain kohtaa sementoituu meidän kolmas pakkipari. Sieltähän puuttuu siinä Volker puolustuksesta, mutta mun mielestä Volker ei loppupeleissä ollut niin hyvä, kuin mä ehkä odotin sen olevaa Avalancheelle, joten mä en ole ihan hirveän surullinen tästä menetyksestä. Kylington, DeHaan, Brännström, siinä voi olla ihan riittävät pakit. Ja maalivahteina Georgiev Annunen. Iso kysymysmerkki jälleen kerran Georgiev. Pitää vähän seurailla sitä, että voiko se tosissaan olla kykenevä pelaamaan ykkösmaalivahin roolia. Annunen on koko ajan nostanut omaa profiiliaan, ja mä toivon, että tämä on nyt se kausi, kun Annunen tulee nostamaan itseensä ykkösmaalivahiksi. Nähdään sellainen, mä en tiedä, onko Peter Budaj huono vertaus, mutta musta tuntuu, että Budaj oli kauan sellainen, että mä näin sen kakkosmaalivahtina, mutta se kykeni nostamaan profiiliaan aina ykkösmaalivahiksi, ja
siitä nousi yksi mun pidetyimpiä Avalanche maalivahteja. Mulla itse löytyy Peter Budain nimikirjoitus kanssa jostain tuolta kaapista. Eli hyvin paljon mielenkiintoisia kysymyksiä liittyy tähän Avalanchen kauteen. Mä näkisin, että Avalanche on tällä hetkellä ehkä NHL:n tyyliin viidenneksi tai kuudenneksi vahvin joukkue. Elikkä valitettavasti me ei enää olla NHL:n paras joukkue. Niin kuin musta tuntuu, että me oltiin 2 vuotta putkeen tyyliin, 2-1 ja 2-2 vuodet. Mutta sittemmin, kun Avalanche voitti Stanley Cupin, niin ollaan tultu alas. Siinä oli toki se Stanley Cup-krapula ja sit pitkä loukkaantuminen Landeskukille ja sit kaikki tää Nitsuskin sekoilu. Mutta edelleen Avalanche on kokenut tehokas joukkue, joka pystyy varmalla otteellaan playoffeissa yhtäkkiä saada sellaisen 22 edition modin ja voittaa yllätyksellisesti toisen Stanley Cupin. Mä näkisin, että tällä korella se olisi vielä kerran mahdollista, miksei vielä kolmannenkin kerran, mutta turns out, että Stanley Cupin voittaminen useita kertoja putkea on yllättävän vaikea, jos joukkueen nimi ei ole Tampa Bay tai Chicago tai Los Angeles, mutta kuitenkin mä odotan vielä Avalancelta isoja asioita. Mä toivon, että tällä kaudella päästään jopa top neloseen saakka. Mutta se pääseekö Avalanche top neloseen riippuu niin monesta kysymyksestä, mitä jo käsiteltiin. Kuinka hyvä Kruin tulee olemaan? Onko MacKinnon nyt jo piikannut vai voiko se vieläkin nostaa tasoaan? Kuinka suuren sopparin Rantanen tulee saamaan? Kuinka paljon se tulee mahdollisesti vahingoittamaan Avalanchea? Miten Mittelstadt kakkosena? Mites Kovalenko? Onko Kovalenko ylipäätään kykenevä pelaamaan Avalanchen lineupissa? Mites sitten kolmoskenttä? Tuleeko se toimimaan hyvin nyt taas kun O'Connor on takaisin? Keitä meillä pelaa neloskentässä? Keitä meillä pelaa kolmospakkiparissa? Kuka on meidän ykkösmaalivahti kun kausi loppuu? Ihan älyttömästi mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja tämän vuoksi mä oon hyvin innoissani seuraamassa tätä tulevaa Avalanche kautta. Ja en malta odottaa, minkälaisia storylineja jälleen kerran syntyy. Tuleeko ne olemaan mollivoittoisia, tuleeko ne olemaan duurivoittoisia. Hyvin mielenkiintoista seurata. Mä toivon Avalanchelle hyvää kautta. Ja kertokaa te kommenteissa, mitä mieltä te olette Avalanchesta. Jos ette ole Avalanche-faneja ja mua kiinnostaa kuulla, että minkälainen tavallaan näkemys teillä on Coloradosta. Näettekö te sen yhä väkivahvana, pelottavana joukkueena vai onko se jatkuvasti laskenut tasoaan ja se ei enää teistä ole niin hirvittävä. Ja lisäksi kertokaa, mikä on teidän lemppari NHL-joukkueenne ja mitä te odotatte sen saavuttavan tulevalla kaudella. Mutta tällä videolla musta tuntuu, että mulla ei ole nyt tällä kertaa mitään muuta jaettavaa. Me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Siinä vaiheessa varmaan Avalanchella on jo muutamat pelit takana, joten mä yritän tehdä kauden mittaa muutamia Avalanche-päivitysvideoita. Mutta kuten aina, palataan ensi videossa. Go as go!